Tällä vegetrolla ja tästä menossa. Tänään mä en tee semmosia haamuvideoja. Niin, en mä tiedä onko tää mikä aamuvideo. No, mun piti mennä viemään mun koiraa. Mikä on nyt vasta 1-vuotias. Piti mennä viemään sitä lenksillä. Niin tää on semmonen video. Nyt käy vielä. Kato mun jalka. Mulla on murtunut jalka. Kato se pissa ei. Mä oon ihmetellyt miksi toi tolppa on harmaa. Eikö se on harmaa? Pissako Onni? Onni pissa. Onni pissat, haha. Kato, tossa on Onni pissat. Me käännytään tonne metsikköön. Siellähän se menee. Joo. Mä teen tämmösiä oudon videoita. Mä en muistanut sanoa ekassa videossa, mitä. Mä en piti tehdä eka video. Silloin kun oli mä epätoin, että tää on mun Epäten YouTube-kanava. Niin tää kun mä sanoin, että tää on pelivideoille ja haastevideoille. Ja nyt piti vielä lisätä tähän yksi juttu ihan tavallisiin videoille. Että sitten musta mä kuvaan jonkun verran tätä lenkkiä. Kattokaas maisemia. Iso kallio. Ja toi iso kallio. Toi on kivi. Nyt mä en saa räppää. Ja toi sulla pitää räppästä. Servet ja louhot. No niin, kävellä. Nyt se lyhyelle videokin on aika lyhyt. Juostaan myös. Kuvaan tämän minilenkki.